Matti TV-haastattelussa. Tervetuloa Simple Finnish Stories-kanavalle. Tänään meillä on erikoinen ja jännittävä päivä. Matti Meikäläinen on herännyt todella aikaisin, jo kello 5 aamulla. Hänet on nimittäin kutsuttu vieraaksi suosittuun aamutelevision ohjelmaan nimeltä Aamu Suomi. Matti on alkanut jakaa hauskoja videoita elämästään Suomessa sosiaaliseen mediaan. Ja hänestä on tullut melko suosittu. Nyt TV-toimittaja Sari haluaa haastatella häntä. Tässä videossa kuuntelemme Matin TV-haastattelun. Opimme paljon hyödyllistä sanastoa siitä, millaista on oppia suomen kieltä ja millaista on muuttaa uuteen maahan. Haastattelu on jaettu 4 osaan. Istu alas, ota kuppi kahvia ja kuuntele. Näytös 1. Suomen kielen opiskelu. Huomenta Suomi ja tervetuloa takaisin. Seuraavaksi puhumme suomen kielestä. Suomea pidetään yhtenä maailman vaikeimmista kielistä. Studiossa on vieraana Matti, joka muutti Suomeen muutama vuosi sitten. Tervetuloa Matti. Kiitos paljon, Sari. On suuri kunnia olla täällä. Aloitetaan heti suurella kysymyksellä. Miksi sinä halusit opiskella suomen kieltä? Monet puhuvat täällä hyvää englantia. Joo, se on totta. Englannilla pärjää aluksi hyvin. Mutta minä haluan asua täällä pitkään. Haluan ymmärtää suomalaista kulttuuria, saada suomalaisia ystäviä ja ymmärtää, mitä kahvihuoneessa puhutaan. Ilman suomen kieltä tunsin olevani aina vähän ulkopuolinen. Mielestäni on myös tärkeää oppia suomea, sillä kielen hallitseminen osoittaa kunnioitusta suomalaisia kohtaan. Ymmärrän täysin. Millainen kieli suomi on sinun mielestäsi opiskella? No, se on haastava kieli. Suomen kielessä on valtavasti sääntöjä ja sijamuotoja. Mutta toisaalta se on hyvin looginen kieli. Se on kuin palapeli. Kun opit säännöt, palaset loksahtavat paikoilleen. Ja onneksi sanat lausutaan juuri niin kuin ne kirjoitetaan. Näytös 2. Sosiaalinen media ja palaute. Sinä olet alkanut tehdä videoita sosiaaliseen mediaan sinun elämästäsi Suomessa. Mistä sinä ammennat ideat näihin videoihin? Minä ammennan ideat suoraan minun omasta arjestani. Jos käyn lääkärissä, etsin asuntoa tai yritän ostaa oikeaa maitoa ruokakaupasta, siitä syntyy aina jokin hauska tarina. Millaista palautetta sinä saat videoistasi? Tuleeko palaute suomalaisilta vai muilta maahanmuuttajilta? Saan palautetta molemmilta.
Muut maahanmuuttajat sanovat usein, voi ei, minulle kävi aivan samalla tavalla. He saavat videoista vertaistukea. Mutta suurin yllätys on ollut suomalaisten reaktio. Miten suomalaiset reagoivat? He ovat todella kannustavia. Suomalaiset rakastavat sitä, kun ulkomaalainen yrittää puhua suomea. He nauravat minun kanssani virheilleni, mutta he eivät koskaan naura minulle ilkeästi. Näytös 3. Suomen sää, kulttuuri ja rasismi. Millainen maa Suomi on tänne tulevalle? Miten suomalaiset ovat ottaneet sinut vastaan? Oletko koskaan kohdannut rasismia? Tämä on tärkeä kysymys. Enimmäkseen vastaanotto on ollut todella lämmin. Aluksi suomalaiset vaikuttavat ujoilta ja hiljaisilta, mutta kun heihin tutustuu, he ovat todella uskollisia ystäviä. Toki joskus bussissa tai kadulla joku on katsonut minua oudosti tai huutanut jotain tyhmää. Sitä tapahtuu valitettavasti kaikkialla maailmassa. Mutta pääasiassa kokemukseni ovat olleet positiivisia. Se on huojentavaa kuulla. Mikä Suomessa on mielestäsi parasta? Entä pahinta? No, parasta on turvallisuus ja luonto. Voin kävellä metsässä, aivan kaupungin vieressä, ja nollata aivot. Pahinta, no se on ehdottomasti sää, erityisesti marraskuu. Ai marraskuu ei ole sinun lempikuukautesi. Ei todellakaan. On pimeää, märkää ja taivaalta sataa räntää. Silloin kysyn itseltäni, miksi minä muutin tänne. Mutta sitten tulee kesä ja juhannus ja unohdan koko marraskuun. Näytös 4. Kommellukset ja vaikeimmat sanat. Aika rientää. Meillä on enää muutama minuutti aikaa. Millaisia kommelluksia eli hauskoja virheitä olet kokenut suomen kielen kanssa? Niitä on paljon. Yksi klassikko on se, kun menin kauppaan ja halusin ostaa maitoa kahviin. Ostin sinisen purkin, mutta se olikin piimää. Join aamukahvini piimän kanssa. Se oli todella pahaa. Voi ei, piimäkahvi ei kuulosta hyvältä. Mikä on vaikein sana, minkä olet suomen kielessä kohdannut? No, monet sanovat pitkiä sanoja, kuten epäjärjestelmällistymällänsä. Mutta eihän sellaista kukaan oikeasti käytä. Minulle vaikeimpia sanoja ovat lyhyet sanat, joissa on paljon vokaaleja. Esimerkiksi sana hääyöaie tai sana kiuas.
Minun kieleni menee aivan solmuun. Entä mikä on sinun lempisanasi ja miksi? Minun lempisanani on ehdottomasti pullokuitti. Opin sen juuri eilen Tiinalta. Se on ihana sana, koska se tarkoittaa käytännössä ilmaista rahaa, kun palautat pulloja kauppaan. Pullokuitti on kyllä erinomainen sana. Kiitos valtavasti tästä haastattelusta ja tsemppiä suomen kielen opiskeluun. Kiitos, Sari. Mukavaa päivää kaikille. Mikä on sinun lempisanasi suomen kielessä? Entä mikä on mielestäsi vaikein sana? Kerro se minulle kommenteissa. Tämä oli Matin TV-haastattelu. Kiitos, että kuuntelit. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!